Aloitetaan videoiden 6. osa työyhteisön pelisäännöillä. Ja tähän kuuluu 2 osaa, eli työyhteisötaidot ja yhteiset pelisäännöt. Nämä on molemmat tehty sen perusteella, mitä on toimintakauden alun suunnittelupäivässä yhteisesti työyhteisön kanssa mietitty. Ja niistä sitten koottu nämä keskeiset kohdat. Ja ensimmäisenä täällä on ammatillisuus, johon kuuluu hyvät käytöstavat ja se, että muistetaan olla jokaisessa arjen hetkessä hyvänä esimerkkinä lapsille. Siihen kuuluu toisen kunnioittaminen ja arvostaminen sekä ihmisenä että työntekijänä ja erilaisuuden ja moninaisuuden hyväksyminen ja hyödyntäminen. Eli meillä on kaikilla paljon vahvuuksia, joista on paljon myös iloa ja hyötyä siellä työssä. No sitten on tärkeää, että meillä on selkeä perustehtävä, eli että jokainen tietää, minkä takia siellä töissä ollaan ja miten sitä työtä tehdään niin, että jokaisella lapsella on hyvä olla siellä ja mahdollisuus oppia. Sitten on ratkaisukeskeisyys ja rakentava työskentelytapa, eli siihen liittyy se, että pyritään eroon negatiivisuudesta ja keskitytään niihin asioihin, mihin pystytään vaikuttamaan ja viedään aina asioita eteenpäin asianosasten kanssa ja etsitään yhdessä sitä parasta mahdollista ratkaisua. Eli asioiden turha vatvominen yleensä ei vie mitään eteenpäin, vaan se, että sitten lähdetään etsimään niitä ratkaisuja yhdessä. Ja tähän liittyy myöskin se, että asioista saa olla eri mieltä, että otetaan asiat asioina eikä henkilökohtaisesti. Ja tosi tärkeää on, että minkäänlaista kiusaamista ei sallita. Ja jos sellaista ilmenee, niin jokaisella on velvollisuus puuttua. Oli se sitten aikuisten kesken, lasten kesken tai lasten ja aikuisten välillä. Eli ihan missä tahansa tilanteessa, niin siihen täytyy puuttua. Ja omaa pahaa oloa ei tietenkään saa purkaa työkavereihin tai lapsiin, että siihen täytyy sitten löytyä muita keinoja käsitellä mahdollista omaa pahaa oloa. Ja jos on asioita, joita täytyy saada käsiteltyä työyhteisössä, niin silloin siihen pitää varata sitten sopiva aika, että ei lapsiryhmän kuullen tai lasten tai kenenkään lapsen kuullen käydä läpi mitään haastavia asioita, vaan siihen on sitten varattu oma rauhallinen hetki. Ja myöskin palautteen antoon ja ammatilliseen viestintään sitoutuminen on yksi tärkeä kohta, eli kehutaan, kiitetään ja kannustetaan ja muistetaan antaa rakentavaa palautetta. Ja myöskin varmistetaan se tiedonkulku, eli kysytään ja selvitetään asioita aktiivisesti ja myös muistetaan kertoa kaikki olennaiset asiat siellä työyhteisössä eteenpäin. Ja sitten täällä 6. kohtana jaksamisesta ja palautumisesta huolehtiminen, ja oikeastaan tämä luo perustaa kaikille sille työssä jaksamiselle ja olemiselle ja on tosi tärkeä osa. Eli mietitään, millä tavalla sitä työtä tehdään, ja jos siinä on haasteita, niin silloin täytyy sitten miettiä uudenlaisia tapoja tehdä sitä työtä niin, että se tuntuisi helpommalta. Eli aina voi oppia uutta ja asioita voi tehdä monella tavalla, niin muistetaan se. Ja myöskin se, että työyhteisössä on hyvä jakaa ideoita, että millä tavalla sitä työtä voisi mahdollisesti keventää. Ja omasta terveydestä ja hyvinvoinnista huolehtiminen on paljon muutakin kuin työkyvyn ylläpitämistä. Ja vapaa-ajalla olisi hyvä päästä täysin irti työasioista. Eli on paljon mielekästä tekemistä vapaa-ajalla ja palautumista. Ja sitten lisäksi on vielä jokaisessa yksikössä omat työyhteisön säännöt tunne- ja vuorovaikutustaidoista, eli ne on siellä käyty sitten työyhteisön kesken läpi ja kirjattu, niin löytyy todennäköisesti näiden
työyhteisötaitojen ja yhteisten pelisääntöjen läheltä, esimerkiksi kahvihuoneen seinältä. Kannattaa käydä tutustumassa. Sitten mennään yhteisiin pelisääntöihin vielä. Ja täällä ensimmäisenä on osallisuus ja lapsilähtöisyys. Ja siihen kuuluu se, että ollaan perillä varhaiskasvatusta ohjaavasta lainsäädännöstä ja myöskin sitoudutaan toimimaan sen mukaan. Lapsen sensitiivinen kohtaaminen on ihan keskeinen edellytys osallisuudelle. Ja sitoudutaan siihen varhaiskasvatussuunnitelman perusteisiin ja inklusiiviseen toimintakulttuuriin, jossa jokaisen lapsen osallisuuden edellytykset huomioidaan ikä- ja kehitystasoisesti. Eli täytyy ihan olla selvillä siitä, että mitä siellä varhaiskasvatussuunnitelman perusteissa tai esiopetussuunnitelman perusteissa sanotaan. Ja siellä yksi keskeinen osa on myös tämä kokopäiväpedagogiikka, eli jokainen arjen hetki on pedagogista toimintaa, eli se ei rajoitu pelkästään johonkin tiettyihin päivän hetkiin, vaan ihan aamusta sinne iltapäivään saakka, siihen asti kunnes lapsi haetaan kotiin. Ja jokaisen lapsen tulisi saada siinä arjessa myönteisiä oppimiskokemuksia. No, sitten on selkeä perustehtävä ja tasalaatuisuuteen pyrkiminen, eli siihen liittyy se, että huolehditaan omasta ammatillisesta osaamisesta ja oppimisesta siinä arjessa ja myös sitoudutaan näihin yhteisiin pelisääntöihin ja ammatilliseen kasvuun. Sitten on eri arjen tilanteisiin liittyviä käytänteitä ja näissä ehkä semmoinen ihan keskeinen on se, että lasta ei pakoteta koskaan mihinkään ja käytetään maalaisjärkeä ja myöskin sitä lapsituntemusta. Ja toki sijaisena vielä ei välttämättä ole sitä lapsituntemusta tai ryhmätuntemusta niin paljon, niin silloin tietysti vakihenkilökunta sitten voi tarkemmin kertoa, että miten kenenkin kanssa toimitaan, mutta että ihan semmoinen keskeinen asia on se, että lapsia ei mihinkään pakoteta, vaan pyritään löytämään semmoinen ratkaisu, missä lapsen etu on huomioitu ja se lapsen osallisuus. Ja ruokailussa esimerkiksi on, että tehdään semmoinen positiivinen ja viihtyisä yhteinen hetki siitä jokaiselle ja keskustellaan esimerkiksi annoskoosta ja maistamisesta, mutta ei minkäänlaista pakottamista ole siellä. Ja se, että annetaan lasten harjoitella, on myös tärkeää, että he voi vaikka harjoitella sitä ruoan ottamista ja leivän voitelua, että kaikkea ei tarvitse aikuisen tehdä valmiiksi. Sitten päivälepoon liittyviä käytänteitä, eli sielläkin sitä kontrollia höllätään ja mietitään, että mikä on järkevää kenenkin kohdalla, kuinka toimitaan esimerkiksi unikavereiden tai riisumisen, nukkarissa vietetyn ajan tai nukkumisen suhteen. Ja siellä myös tämä ryhmä- ja lapsituntemus, eikä pakottamista. Ja maalaisjärki ja kompromissien löytäminen yhteistyössä perheiden kanssa. Eli siellä on välillä perheitä, jotka toivoo, että lapsi ei esimerkiksi nuku tai nukkuu vaan jonkun lyhyen ajan, niin silloin näistä asioista täytyy perheiden kanssa keskustella. Ja yleensä aina vakihenkilökunta sitten käy näitä keskusteluja perheiden kanssa. Sitten on ulkoiluun liittyviä käytänteitä ja siellä olennaista on, että jakaudutaan ympäri piha-aluetta niin, että nähdään joka suuntaan ja ei jää semmoisia kuolleita kulmia sinne piha-alueelle. Ja huolehditaan lapsista yhteisvastuullisesti yli ryhmärajojen. Eli jos havaitset vaikka, että joku lapsi on kiipeämässä aidan yli ja vaikka hän ei kuuluisi sun ryhmään, niin sun tehtävänä on puuttua siihen tai mikä tahansa kiusaamistilanne tai mitä tahansa tapahtuukaan sellaista, mikä vaatii aikuisen huomiota, niin aina pitää puuttua, vaikka ei olisi kyse oman lapsiryhmän lapsista. Ja ulkoilu on paljon muutakin kuin valvontaa, ja siellä on myös tärkeää huomioida osallisuus ja ulkopedagogiikka. Ja
sitten löytyy joka yksiköstä myös nämä erilliset pihasäännöt, niin kannattaa ne katsoa sitten vielä erikseen läpi. Sitten täällä on 6. kohtana kännykkä- ja somesäännöt, eli näissä sitten täytyy muistaa se, että edustetaan sitä omaa työnantajaa ja keskitytään siellä työaikana lasten kanssa läsnäoloon ja tiimissä työskentelyyn. Ja sielläkin tosiaan tämä maalaisjärki, että jos nyt sattuu olemaan joku päivä, jolloin odotat jotain tärkeää puhelua, niin voi avoimesti sitten kertoa sen omalle tiimille ja myöskin, että tiimi luottaa siihen ammatillisuuteen, että jos joskus on tarve töissä käyttää puhelinta, mutta että se ei tosiaan voi olla jatkuvaa, että on sitten se oma puhelin siellä viemässä huomiota siitä työstä, niin siihen semmoista maalaisjärjen käyttöä. Ja tosiaan somessa on myös tärkeää muistaa se ammatillisuus ja se, että kaikesta jää jälki. Eli jos olet esimerkiksi jossain oman alan ryhmissä, niin kannattaa se muistaa. Ja myös se, että luodaan positiivista kuvaa Keuruun kaupungin varhaiskasvatuksesta. Sitten muutama semmoinen yleinen asia vielä tähän lisäksi, eli työajasta. Niin siihen kuuluu se, että ollaan siellä omalla työpisteellä valmiina töihin silloin, kun työvuoro alkaa. Ja siihen asti, kunnes se vuoro päättyy ja sen jälkeen sitten tapahtuu esimerkiksi omien varusteiden vaihto ja kotiin lähtö. Eli työaika on sitä aikaa, jonka vietät siellä lapsiryhmässä alusta loppuun saakka. Ja myös on tärkeää muistaa se huolellisuus, kun täyttää viivalistoja ja laittaa sinne merkintöjä työajasta, ruokailuista. Ihan kaikki kohdat täytyy huolellisesti tarkistaa. Ja vielä sellainen, että jos haluaa juoda töissä kahvia tai teetä tai mitä tahansa, niin silloin ne täytyy tuoda itse sinne tullessaan. Eli näissä on hieman talokohtaisia eroja, että miten toimitaan, että tuoko jokainen vuorollaan kahvipaketin tai teepaketin, niin kannattaa se selvittää, että miten siellä omassa yksikössä toimitaan ja myöskin kahvimaito mahdollisesti, jos sellaista juo, niin täytyy tuoda itse, eli sellaista ei talon puolesta ole tarjolla. Ja sitten vielä lopuksi näytän toimintakauden keskeiset elementit, eli nämä on myöskin siellä suunnittelupäivässä yhteisesti käyty läpi ja nämä osittain onkin tullut myöskin noissa, mitä äsken käytiin läpi. Eli nämä kuuluu sitten siihen yhteiseen linjaan, jota sitten koko toimintakauden noudatetaan.